Mikkonen! Oli Teemu. Alusta asti, oma peli. Vai! Hyvä. Älä ryntäile, älä ryntäile! Älä vie vaan! Ohi päälle! Tuu pois sieltä. Hyvä nyt! Nous vaan ylös. Oikein polvisin väliin. Hyvä Miksu. Rauhoittele Miksu, kun pääset siihen positioon. Ja selkä ylös heti. Teemu rauhoita, että lähdet rauhassa tekemään. Ja nyt voi vaihtaa. Hyvä. Pidä käsi, Vai huuki käänny jo. Ota se käsi ja lähde kääntyy sen kaveria kohti. Ylempään käteen, Miksu, ylempään käteen! Ylempi käsi pois! Laat sen ylempään käden sieltä! Molemmin käsi oitse! Kaksi kättä sitä yhtä vastaan! Käänny vaan! On jo. Pitää! Käänny kaveria kohti, Miksu! Käänny kohti! Käänny kohti! Tää pääsit! Hyvä! Nyt rauhassa Teemu. Sitten töitä! Ja perus mattoliikkumista! Vai sen puolikaatin sinne. Tän hivuttaa polvia vähän Teemu ylemmäs. Parantelee omia asemiin. Ei oo mikään kiire. Sitä mä en tiedä, kato tosta. Ajat polvisin vähän ylemmäs, kaveri käsi nippuu. Ota käsi kiinni ja käänny päälle. Hyvä! Hyvä Miksu! Valmiinsa! Paino päälle. Oikein olkapää sinne naamalle. Hieno! Oi! Niin eikö tää näyttö toimia olla? Toimii, mutta se pitää olla päällä, kun mä en käytä sitä ikinä. Enkä mä edes muista, että mistä se on arkkitehti. Pitää ottaa digikameraa. Ottelu voittaa ajassa 2.38, ensimmäinen perää suoralla polvilukolla, Teemu Koskinen, Racing Team, Pori. Seuraava